tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laittuu. No niin, lunta tulo sinne. Ei muuta kuin pannaan siitä vaan mittari päälle ja vapaalle ja taas sitä lähdetään liikenteen. Nyt on muuten kyllä vain 8,5 pakkaus, mutta alkaa tulla pyry. Eli tässä No, ei tässä ole kauhean oli tässä kyydi, että täältä nyt pärjää yhdet matkailut.
autoja jälkiä täällä. Asiakkaat vaihtuu, joka päivä taksin ratissa vain laittaa.